Moikka! Mua pyydettiin tekemään tällainen 5-osainen videosarja terveellisistä elämäntavoista ja siitä, kuinka ne vaikuttaa mahdollisuuksiin saada lapsia joskus tulevaisuudessa. Ja tässä videossa mä puhun ruuasta. Mä oon aina syönyt periaatteessa silleen niin kuin perusterveellisesti. No välillä on ollut jotain sellaisia kausia, että on tullut syötyä vähän enemmän jotain epäterveellistä. Niin kuin esimerkiksi 7-luokalla, koska kaikki kaverit kävi koko ajan Lidlissä ja Mäkkärissä, niin sitten tuli itsekin käytyä. Niin en mä silloin joskus, kun mä olin 12 tai 13, niin sitä tajunnut silleen, että en mä ajatellut kauheasti mitä mä söin, koska jotenkin oli vaan sellainen kuva, että kyllähän mä nyt syön terveellisesti, kun kotona syödään. Niin nyt joskus 7 ja 8-luokan välisenä kesänä mua rupesi ärsyttää se, että aina kun käveli kaupan ohi, niin teki mieli jotain herkkuja. Ja sit mä pidin karkkilakon pari kuukautta siinä kesällä. Ja seuraavana kesänä vielä toisen. Kaikki aina ihmettelee, että niinku, eihän siitä ole mitään hyötyä, että tossa ei ole mitään järkeä. Mutta oikeasti siinä niinku, sitten kun ei ole enää tottunut niinku siihen makeeseen, niin sit sitä ei estä niin paljon mieli. Et mun mielestä se on niinku kaikesta ollut epäterveellisesti. Et niinku, esimerkiksi mun huomasin, että mä en ollut tosi pitkä aikaa syönyt pizzaa. Ja sit kun mä menin syömään pizzaa, niin ei se edes ollut niin ihmeellistä ja sit tuli enemmänkin vaan huonoilla tai silleen siis, et sit siitä niinku mieliteosta pääsee silleen eroon, kun jättää sen vaan niinku vähemmälle. Et sitten kun tulee vähän ikää, niin sit just kun ottaa selvää asioista ja kuulee tolleen, niin huomaa, että oikeesti tollaset vaikuttaa niinku tosi paljon kaikkeen. Niin että se, mitä pistää suuhunsa, vaikuttaa johonkin ihan niinku jaksamiseen ja keskittymiseenkin. Näiden videoiden teemana on siis se, että pitäisi terveydestään huolta silleen, että jos haluaa joskus hankkia lapsia, niin että se onnistuisi, koska kaikki elämäntavat vaikuttaa niin kuin tosi paljon siihen, että esimerkiksi niin kuin ruuassa tärkeintä olisi syödä monipuolisesti ja saada paljon proteiinia tolleen. Olisi tosi tärkeää syödä paljon täysjyväviljaa ja hedelmiä ja kasviksia. Sitä omaa kasvisten syömistä pystyy lisää esimerkiksi sillä, että tosi monissa kouluissa on se kasvisruokavaihtoehto ihan silleen, niin kuin, että kuka vaan voi ottaa sitä, että siinä linjastossa on se niin kuin myös kaikille. Et jos pyrkisi siihen, että niin kuin mahdollisimman usein ottaa sitä kasvisruokaa ja totuttelisi siihen, vaikka ei siitä tykkäisikään. Mäkään en joskus tykännyt ollenkaan niin kuin lämpimistä kasviksista, mutta sitten jotenkin esimerkiksi just tuossa kouluruossa, niin jos aina vaan ottaa niin kuin silleen, että pyrkii ottaa sitä kasvisruokaa ja totuttelee siihen, niin sitten se oikeasti alkaa maistua ihan hyvältä. Kun mä katsoin noita materiaaleja läpi, niin siinä just korostettiin myös sitä, että niin kuin on tosi tärkeää osata erotella niin kuin hyvät ja huonot rasvat. Kun monet vähentää esimerkiksi jostain leivän päälle laitettavasta margariinista, vaikka se olisi niin kuin sitä hyvää rasvaa, mutta sitten ei kuitenkaan niin kuin ajattele jotain niin kuin ranskalaisten syömistä, kun niissä on huonoja rasvoja. Et niin kuin kaiken kaikkiaan se, että se olisi niin kuin tosi monipuolisesti ja säännöllisesti ja paljon kasviksia ja sitten koittaisi vähentää vähän sitä lihaa ja etenkin niin kuin punaista lihaa, koska se on epäterveellisempää kuin esimerkiksi kana tai kala. Että oikeasti syöminen vaikuttaa tosi paljon kaikkeen, vaikka sitä ei ehkä tajuisi. Tai kun kuulee tosi monesti, joku sanoo, että ei mun tarvitse välittää, mitä mä syön, kun mä liikun niin paljon, vaikka sehän menee oikeasti niin, että varsinkin jos liikkuu paljon, niin silloin just pitäisi miettiä, että saa paljon hyviä ravintoaineita ja sit just ei vetäisi jotain huonoa rasvaa ja tollaista, koska niin kuin sehän vaikuttaa ihan siihenkin, että jaksaako edes treenata, mutta muutenkin niin kuin ihan kaikkeen lihasten kasvuun ja muuhun. Niin ja vielä siis, mä joskus 8-luokalla ehkä rupesin juomaan kahvia ja mä join jossain kohtaa niin kuin tällaisia, kun on ämpärillisiä niin kuin monta kuppia päivässä. Mut sitten mä rupesin tossa joku muutama kuukausi sitten miettiä sitä, että ehkä se ei ole ihan hyväksi, koska mä en halua niin kuin olla koukussa mihinkään kofeiinia noin, eikä se ole niin terveellistä. Niin sit mä oon vaihtanut sen vihreäseen tehen, koska siinä on tosi hyvät terveysvaikutukset ja muutenkin vihreä on hyvää.